Just there. Here. Here. Tänään on sunnuntai. Sunnuntait on aina hankalia päiviä. Tai niissä on semmoinen potentiaalisen räjähdyksen mahdollisuus. Meillä on sellainen työjako, että mä niin kuin pääsääntöisesti teen ruuat ja laitan hoidan lapsia. Ja koska Lea hoitaa nyt viikolla. Eli mä oon niin kuin periaatteessa tämmönen kotiorja. Ja mä jotenkin tyydyn siihen, että mä täytän muiden tahdon. Tänään mä rupesin paistaa lättyjä. Vaan sen takia, että mä itse halusin lättyjä. Ja se aiheutti melkein katastrofin. Ja siinä oli niinku... Mä tajusin itsessäni, että mulla oli niinku sellainen marttyyrin osan. Mä olisin noin voinut ottaa niinku marttyyrin rooli. Minä pääsin Lealta käydä pois ja sitten minä täällä meni vaan. Ai jaa, lensi. Ja sitten minä menin jaloilla. Sen jaloilla sinne maahalle. Sitten ne hiehoista. Hyvä. No hiero vielä. Mulla ei ollut mitään tekemistä. Mm-hmm. Nyt mulla kyllä ajatus katkesi. Mut elämä on tällaista, että... Puuro. Puuro, joo. Et hyvin usein ajatus katkee. Ja sellainen niin kun, silloin kun on tässä kotiorjan roolissa, niin näin pitkä oma ajatus se oli niin kun liikaa. Mitä siellä on? Miken kannan stipendissä? Saatko sä rahaa? Ei se ole oikein kätetty, vaan se on. Tänne lappus on kai se, mitä vielä ehkä pankkiin. Eli tässä on siis... Sä saatais ne tilille. No niin. Siis sulla on yksi numero noussut, se on historia. Muut on samat, eiks niin? Niin kai. Ei tulla edes ranskaa ei laskenut, vaikka se on niin... Sä oot niin laiska ollut. Niin. Ei laskenut ranskaa. Ei. No isisti. Ai mut hista noussut. No se olisikin kumma, jos ei olisi noussut, kun sä ei hyvä kokeista. Mitä se ukolle tapahtui? Nousko jotain? Mä sain nyt. Mä en tiennyt, että mä olin tehnyt sitä matkalla. Kautta menee nysi, äikkä, ysi, enkku, ysi. Sulla nousi äikkä. Oho, mä ajattelin, että sä täytyy tuon kasin. Ymppä kasi. Kasi ja ysi aika. Uskonto kasi, maatikka ysi, musa kasi, kuvis kasi, käsityö. Ysi. Liikka kasi. Mitä sä sit ysin tossa? Kuka on hyvä käsityössä? No niin, on mäkin, mutta siis kun mä en vaan tajua, että siis toi liikunnakin vähän oudon. No, että nopeahan mä en tiedä. Mä oikein täytän tota liikuntaa silleen, kun... No se on tää sadulle kai niinku tosta liikas kympi, vaikka se, vaikka putiksessa yhden kättä osuu palloa. Mä oon kaikissa niinku jutskis paras meidän koulussa, tossa liikassa. Sitten sä oot kasi vai? Jos et sä ota tarpeeksi huomioon muita pelaajia ja silleen. Kyllä mä otan. Otatko? No se vaan nyt. Pelattiin futista, niin mä sain... Se on vaan opemäntti. Ope sanoi mua ensimmäiseksi gentlemaniksi. Ai. Niin. Pelattiin likkoi vasta. Hei, Pyry, täällä ei ole mitään väliä ihan oikeesti siis sun liikuntanumeroilla. Siis sä varmaan saat paremman tuolla. Hyvä. Mä kuvasin tänään ton aamu-tvn. Sieltä tuli tästä Black Lives Matter. Ensi uutiset, sitten poliittiset asiantuntijat ja sitten tuli vielä tässä jälkidikissä. Mä kuvasin nämä kaksi ekaa ja ajattelin, että tässä on tarpeeksi. Sitten vasta alkoi se kiinnostava. Ja mä olin niin harmissani siitä, että mä en ruvennut
painaa sitä rekkiä uudelleen ennen kuin ihan viime minuutilla. Mutta mä sain kyllä ajatuksia. Että tämmöinen poliittinen informaatio, niin se vaan niin kuin päivitti mun faktoja, mutta mä oon niin kuin lapsesta asti seurannut tämmöistä politiikkaa. Ja mä olin 73-74 vielä vaihto-oppilaana täysin mustassa koulussa. Niin sillä lailla, että oli niin tosi henkilökohtainen aihe. Mutta tämä sometodellisuus. Että ensinnäkin tämä kuvio, että tulee näitä mustia ruutuja. Ja yksi näistä keskustelijasta oli tosi ylpeä, että hänen niin kuin, tähän syöttöön ei tullut mitään kuin mustaa ruutua. Ja joku toinen totesi, että jollekin toiselle ihmiselle ei tule yhtään niitä, koska se syöttö on niin erilainen. Että nämä todellisuudet on niin erilaiset joka ihmisellä. Ja tämä yksilöllisyys on aika vaarallista. Ja sitten tämä hashtag Black Lives Matter, niin se niin kuin, tämä systeemi blokkaa sen takia, että sen kautta tulee niin hirveästi rasistista viestiä. Eli sota alkaa heti. Vastapuoli alkaa niin kuin käyttää toisen aseita. Ja sitten alkaa sisällissota. Eli jotkut postaa solidaarisuus viestejä, niin toiset paheksuu, koska niissä on väärä hashtag. Ja niin kuin sitten taas näitä, joilla on niin kuin paheksuja, niin niitä paheksutaan. Ja mä ensin ajattelin, että ei, mä en halua tohon niin kuin sotaan sivarina mukaan. Mutta mä tajun, että tämän YouTuben kautta, niin mähän oon siellä jo. Ja mun mahdollisuus, mä näen nyt, on se, on tämä mun hitaus. Että mä reagoin asioihin hitaasti, vaikka väärällä tavalla, niin mulla on tässä niin pitkä projekti, että mä voin tehdä korjausliikkeitä. Ja toinen on sitten tämä taaksepäin suuntautuva, että mulla on tämä historiallinen kokemus, joka tulee sieltä koko ajan näkyviin. Ja kyllähän nämä niinku teemat on ollut aikaisemminkin esillä. Ja tämä, että mä näen, että tämä on tosi tärkeää, että tämä pysyy Black Lives Matterina, eikä All Lives Matterina, niin kuin Billy Ellis asianmukaisesti niin kuin kirosi tämmöisen tietynlainen niin kuin humanismin nimissä tehtää vesityksiä. Se on todella vaarallista sekin.